voidaan rauhoittua tähän tunneliin. Oli kyllä taas melkoinen suora. Kattokaa tätä joulukalenteria. Siis mun sisko teki tämän mulle. Tässä on 24 lukku ihan omin hänen pikkukätösin tehty. Ja jos te haluatte nähdä, mitä tää sisällä on, niin menkää seuraamaan Snapissa Joona Helman. Mä aion avaa joulukuussa joka aamu tällaisen yhden luukun sieltä. Mut siis mun sisko oli tehnyt myös tällaisen hänen avopuolisolleen, anteeksi, tarkennus. Ja siinä oli niinku 24 syytä, minkä takia hän rakastaa hänen avopuolisoaan, niin täällä on varmaan 24 syytä, minkä takia mä olen maailman paras pikkuveli. Ai niin, tottakai voisihan tähän videolle jotain puhukin, mut siis moro, mä nyt just tulin salilta ja mä lähden nytten himaan, mä pistän itteni kuntoon ja lähden lounastaa yhden mun entisen duunifrendin kanssa. Mä en tiedä tuleeko tässä mitään yhden käden kanssa, kun heittäytyn tonne noin, mut siis joo, mukavaa tiistaipäivää, joo tänään on tiistai ja katsotaan mitä kaikkea tämä päivä tuo tullessaan. Siis mun on nyt pakko kertoa teille, mikä on oikeesti ihan parasta. Nimittäin lumenen lähde, tällainen kasvovesi. Tää niinku kosteuttaa ja raikastaa. Ja mä niinku... Joka aamu pistän tätä. Aina kun mä herään, tää heti raikastaa. Aina kun mä tuun suihkusta tyyli päivän mittoon, pistän tätä. Tää ei millään tavalla maksettu mainos, ei oo mitään lumenen sponssia. Tää on vaan siis oikeesti suositus teille, jos te haluatte niinku raikastaa teidän kasvonne. Niin tää on siis ihan parasta. Ja sitten yleensä tän jälkeen mä oon alkanut käyttää tää Nivean Men. Tää on tällainen Moisturizing After Shave. After Shave. Miksi mä en osaa sanoa sitä? After Shave Palm. Eli siis niinku käytännössä parmaajan jälkeen, aina kun mä ajan taas vähän partaa ja näin poispäin, niin tää niinku rauhoittaa siis punaisuutta. Ja tää niinku, tää haju ei oo ehkä mikään niinku maailman paras. Mutta tää kyllä antaa semmosen ihan kivan olon kasvoille. Best. Kattokaa, tuolla ollaan nyt niin raskaana. Hengestä. Hän on siis tämä neiti, kun on raskaana. Ihana, mä oon niin onnellinen sun puolesta. Siis kuka muu teistä tekee tälleen, että ottaa leipää ja sitten salaatin kastiketta ja kastaa sitä leipää tohon noin. Se on siis aivan parasta. Aivan parasta. Mä olin ihan panikissa, mä en soita itkeä sinne. Mä soitin väärän osasta, mä soitin korvapohjille. Ei heillä ole tämmöstä, mä noin varmaan ole. Me tultiin nyt siis syömään mun entisen työkaverin kanssa, Jennan kanssa. Me tultiin tänne Antonioon ja me syötiin siis lounasta. Siinä oli savulohipastaa, lihapullia, perunaa, mitä muuta? Jotain possua, mutta ihan ok. Ei ihan niinku, ehkä ihan mun tyyppis, mutta semmoista kotiruokaa, eli toisaalta ihan ok. Siis ihan järkkysää ja siis mun auto on rikki sen verran, että tässä ei toimi puhaltimet 1, 2 ja 3. Ja ainoa mikä toimii on siis nelos puhallin, eli se kovin, ja kuunnelkaa tätä. Jee, kiva ajaa tällaisessa. Mä muuten hain junkyardille tällaisen paketin yksi päivä, niin mä voisin esitellä teille mitä siellä on. No niin, tässä on nyt jotain näitä vaatteita, ja siis muistatteko, kun mulla on ollut tällainen, se väri on ollut semmoinen pinkki? Kyllä te tiedätte, mä voin itse näyttää, se on niin kuin tässä näin, se on tämä tässä näin, näkyykö tämä? Niin tämä, niin nyt se tuli niin kuin tämän värisenä, valkoisena. Sitten on tällainen puff-takki, tämmönen toppa kautta tuulitakki, tämmönen musta. Ja sitten on Stussy, tämmönen niin kuin oranssi teepaita. Sitten on Dr. Denimin niin kuin ihan tällaiset farkut, kropatut farkut. Ja sitten on, no totta kai Nikein mustat sukat, koska sukkia ei ole
ikinä liikaa ja siis. Ja sitten on parit stiflat ja kattokaa näitä. Ekaks on siis tällaiset Adidaksen harmaat NMD XR1. Ja sitten on nämä siis. Nämä rakkaudet. Nämä on siis tällaiset Adidaksen niin kuin pitkävartiset kengät ja mä rakastuin näihin oikeesti. Siis kattokaa näitä, nää on niin freshit, et ei oikeesti mitään järkeä. Mä rakastan, kun nää on tällaiset korkeavartiset ja siis oikeesti damn boy. Tää Adidaksen kollari on oikeesti varmaan yksi parhempi keksintöi, mitä on tässä maailmassa, koska tää tuntuu niin hyvältä päällä. Ja kaikki muuten nää tuotteet on saatu Junkyardilta, eli jos sua itse kiinnostaa tietää näitten vaatteiden linkit, niin löytyy tuosta kuvausboksista. Ja mun Instagramissa myös löytyy nytten arvonta, missä sä voit siellä voittaa 100 € lahjakortin Junkyardille, joten käydää katsomassa. Kannattaa käydä siis katsomassa Joona Helman, sieltä löytyy sitten arvonta. Siis, mä vasta nyt kerkin kattoo snappia ja mä avaan näitä snappia, mitä te ootte niinku lähettäneet mulle. Siis oikeesti nyt ihmiset, lopettakaa tämä. Good afternoon on tää uusin. GA. GA, siis good afternoon, siis mitä? Siis mä en oikeesti oo tiennyt, että voi vielä lähettää jopa good afternoon, koska mä oon saanut niitä GM, GN, siis kaikki varmasti, kaikki ketkä tekee YouTubea tai someita jotain vastaavaa, ihan varmasti saa noita niinku snapissa, just noit GA, GM, GN, GM valmiiksi, GN ajois, GM huomenna, GM ylihuomenna, siis oikeesti aina. Niin lopettakaa tämä heti, ihan nyt heti. Niin tässä on yksi vinkki teille kaikille. Niin jos te haluatte vielä katsoa tyyppien maistoria ja sun muuta, niin älkää oikeesti lähettäkö noita. Koska mä tiedän, että jotkut ottaa vielä henkilökohtaisemmin näytut ja siis blokkaa suoraan. Ja mä en oo sitä tehnyt, enkä mä oikein haluiskaan tehdä sitä. Mutta älkää please lähettäkö mulle noita, mä toivon. Pyydän, uskon, luulen, rukoilen. Kyllä te varmaan nyt siis ymmärsitte. Mun pitää aina välillä ottaa nää pois korvasta, koska sit kun nää kiristää silleen siihen korvalehteen, että ne niinku pysyy, kun siinä ei kumiskaan reikää, niin oikeesti se sattuu. Iida tulee nyt hakemaan mua tästä, näin me lähdetään Turkuun heittää hänen siskoon. Mulla ei ollut oikein mitään niinku tekemistä tässä nyt illalla, niin mä ajattelin, että ehkä tää nyt on niinku paras tapa. Ja nyt te kuulette auton äänen, niin nyt mä lähden. Hei hei! Tolleen tehdään siis! Hei, te ootte muuten paljon multa kysynyt, että milloin tulee osa 2 siihen videon, että uudelleen luodaan teidän Instagram-kuvia. Niin nyt mun Instagramissa on tällainen kuva. Se näkyy tässä näin, tällä hetkellä näytöllä. Niin menkää kommentoimaan tän kuvan alle, että mukana. Niin sitten mä ehkä mahdollisesti uudelleen luon just sun Instagram-kuvaa. Ja jos sulla on joku semmonen, mitä se sanois, jouluselfie, tai joku joulutyyppinen kuva, niin se on plussaa, koska mä aion julkaista ton videon siinä joulun paikkeilla. Se on vähän semmonen joululahja teille tätä vastaavaa, niin sitten se on plussaa. Eli jouluaiheiset kuvat, tykittäkää niitä Instagramiin, niin mä sitten tsekkailen niitä. Mulla on punaisia. Mistä punaisuus? Se tulee tosta jarruvälöistä. Moikka kaikki! Hei, tervetuloa Joonan ja Iidan mäkkärihetkeen. Eli nyt te päästi katsomaan, kun me tilataan vähän ruokaa toisillemme. Noni, ikkunat auki ja turpaa tulemaan ja hampparit naamaa. Sä oot hiljaa, mä oon ensimmäinen. Okei. Okay. Koska miehet tänään ensin. Ai niin, tervetuloa, se on sinut lauksenne. 2 tuplajuusto hampparia. Jep. Saaks niihin väliin lisämajoneesi? Joo, toi ihan tavallinen McFeast vai? Joo, McFeast. Sitten tulee toinen lasku. Joo, tää ei tullut muuta. Ei muuta. Joo. Jes, morjesta. 2 tuplajuustohampparia. Joo. Ilman kurkkuu ja väliin sour cream majoneesi. Nyt ei oikein kuulu. No. Eli molempiin väliin sour cream majoneesi. Ei kyllä kuulu yhtään. Niihin tulee väliin se sour cream majoneesi. Joo. Yhdet pataattiranskalaiset. Ja sit yhdet pataattiranskalaiset. Joo. Ja McFeast-tippi niihin. Ja McFeast-tippi niihin. Ja sitten päärynäpiirtelö. Ja sit vielä päärynäpiirtelö. Iso. Päärynää ei löydy enää. Mansikka. On tullut banaanisenkki vaan. Banaani, joo. Okei, okay, no banaani. Ja sitten iso. Su- iso. Ja siihen suklaakastike. Iso. Ja saaks siihen se suklaakastikkeen vielä sitten? Kiitos! Mulla on itseasiassa varmaan jotain käteistä täällä. Joo. Siinä on 6. Sitten siinä on 5, siinä on 11, millä on 11.45 vai? 20, 30, 40, 45. Tässä rahaa. Joo. Kiitos. Kiitos.
No niin, mä tulin nyt vähän aikaa sitten himaan ja mä oon nyt tässä näin vaihtunut vaatteet ja menen kohta nukkumaan, mutta mun on pakko näyttää teille yksi juttu. Nimittäin katsokaa tätä. Siinä on siis minä. Tää on kirja musta ja mun kaksi uskoista seuraaja on siis tehnyt tämän. Ja tässä on nytten tällainen niinku sisällysluettelo, mitä kaikkea sieltä kirjasta niinku löytyy. Ja tää on siis niinku, tässä on ketä he niinku on. Tän on tehnyt siis Iida ja Miitu. Ja tota, tossa on heidän niinku fanisivujen nimet ja YMS kaikkee. Ja tota, tässä on niinku, siis tää kirja on ihan uskomaton. Tää on tehty niinku Ifolorissa, eli tää on tämmönen siis kovakantinen kunnon kirja. Täällä on kunnon sivut ja kaikki. Ja täällä on just niinku, siis ihan niinku siis top 6 asut ja kaikki niinku Tubegonista. Tää on siis aivan siis uskomaton. Ja siis mulla on tullut ihan sika, niinku tääkin siis, muistoja sun tube-uralta, niinku best. Toi kirja on kyllä siis oikeastaan aivan uskomaton. Siis aina kun tääks on vähän semmonen huono fiilis ja näin poispäin, niin mä luen tota kirjaa. Ja mulla on itseasiassa tehty toinenkin kirja, se on tuolla noin. Mä oon tehnyt siitä itseasiassa joskus videonkin. Jos sä haluat löytää mun kanavalta, siellä on semmonen kuin maailman paras lahja, olisko. Niin semmoset kaksi ihanaa siskosta on tehnyt semmosen toisen kirjan, niin voit käydä sieltä sen tsekkaamassa. Ja tota, joo, mut mä varmaan pistän tän nyt videon purkkiin ja menen tyyliin nukkumaan. Mä niinku halusin kuvaa enemmän näitä maideita, mut nää aina niinku, musta tuntuu, että aina näissä on vähän jotain tämmöstä ongelmaa ja ei ehkä mene aina niin hyvin kuin haluaisin näitten menevän ja mun pitää kyllä siis kehittyä. Paljon on vielä siis opittavaa tästä maiden kuvaamisesta, että en ihan vielä tuota sellaista sisältöä, mihin mä oon täysin tyytyväinen. Mutta kumminkin, kiitos kun sä katsoit tämän videon, pistä peukkuille, jos sä tykkäsit ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut ja tota, me nähdään uusissa videoissa. Kiitos, morjes!